Juu, eli hei kaikille, Temppuli 17 ja tässä on Puremira 2 täällä puhelus kanssa mukana. Juuri näin. Jaha, ei oo longilta tulossa enää. Hyvä. Jaha. Ihan paska on. Joo, huomaa minä, kyllä. Aha, ei katappa. Otetaanpas tuossa P2 tonninen ja yritetään saada ace. Jep jep. Tää on erittäin hauskaa tää. Jaha, mennään B:lle. Se. Jannemon. Oma valinta sitten. Joo, Jamppuli 17 tässä vaan laulailee omia. Kyllä se olen minä vain itse. No niin, sieltä tulee puuteja ja odotetaan, että ne menevät ohi ja... Noin. Vedän tavalla. Oho, se oli siinä.